Sitten me ollaan tultu tänne Nesteelle, Pudasjärven Nesteelle. Katsotaan, jotta bensiiniä saatais täältä. Jollain tavalla kenties kehiin. Kello alkaa olla, kuulkaas, kolme tässä ja mulla on nyt jotain ötököitä tuossa päässä, kun tuntuu, että ei mitään iloa. On mulle vielä 2/5, eli saadaan vielä sitten vitosella. Se olisi ranua, 71 kilometriä ranualle. Mennään, että mikä toi mittari kutonen. Vaikeesti. No ei mennään, aika selvästihän nää Nesteellä on yleensä laitettu kylläkin tonne. Jaha, mulla soi herätyskellot. Olen herännyt jo. Kutonen, oliko se kutonen? Se oli kutonen. Kuitti tankauksen jälkeen valinta, en mä halua mitään kuitteja. Mulla soi herätyskellot. Sit lähtee. Bensiiniä. Kei. Kello on kyllä sen verran, että miksi sitä ei voisi herätä ollenkaan, en tiedä. Täällä on näitä paskiaisia ilmassa aika paljon, niin kuin nähdään, niin itikoita niin saatanasti ja mäkäräisiä joka helvetin lohkossa, että ei tässä niinku paljon pysty nauttimaan elämästä. Joko se meni? Johan se meni. Näin. Hoho, taas päästään eteenpäin tällä määrällä.